Niin, huomenta vaan aamusta heti aamusta, että meikäläisillä ei ollut valoja vessassa. Kärähti lamppu. Vessasta on kärähtänyt valot. Mites käy nyt, kun mä laitan tuosta kytkimestä painan nappia, niin miten käy, kun tuosta painetaan? Lähteekö tänne tulemaan valoa vai ei? Katsotaan, näkyisikö paremmin, kun täältä sammuttaa valot täältä. Näin, pimeässä ollaan. Sitten valoo kansalle, joka pimeydessä vaeltaa. Oi, yeah! Nyt on valot taas, toimii hienosti. Nyt on valo. Jep, sijaan sitten. Sinne tuli laitettua valot sitten. Toimii hienosti. Mä ihmettelin tätä toista lamppua, kun siinä oli sellainen tumma pinta päällä. Ja tossa toisessa oli kirkas toi toinen valo, toinen on tuollainen tumma lamppu. Se näkeekin siitä, kun se on tummempi pinnoteltaan. Niin kun toi on tuollainen läpinäkyvä toinen valo. Mut tämmöstä. Nyt on valot ja tästä se aamu alkaa näihin kuviin ja näihin tunnelmiin. Vessassakin on mukava käydä, kun on valot. Ei tarvi pimeässä olla. Näihin kuviin, näihin tunnelmiin. Täältä.